No, suurin tekijä oli oikeastaan se kotimainen, lähes paikallinen kuormaaja, kun tässä naapuripitäjällä Kerimäellä ollaan, niin Kesälahden kuormaaja oli tietysti se on tässä lähellä tehty ja huollot ja jälkimarkkinoinnit oletettavasti toimii hyvin ja tähän asti on kyllä mainiosti pelannutkin. Kuormaamen käyttöhän se on voimakkaampaa tälleen kesäaikaan, kun pyöräpaalia ajetaan pellolta ja sitten kivenkerruuta ja energiapuukouraa käytetään. Ja nyt on sitten tuossa rakennustyömaakin tuossa meneillään, niin sielläkin sitten tehdään soraa täyttöä ja muuta. Kuivalantavaunu lastataan sitten tällä KESLAlla. Mitäs muuta sillä vielä tehdään? Mihin etukuorma-traktorilla ei pääse lehmien karjupihaa putsaamaan, niin sieltä sitten lantaa mätellään tuolla nosturilla sieltä poikkeen. Jos laitumelle on lisäruokintaa, niin se on sillä mielessä kätevä, että pyöräpaalihäkki pystytään nostamaan vaikka maantieltä käsi sinne pellolle ja samoin paali sinne perässä, ettei tarvi itse mennä sinne raktorin kanssa sinne lehmien sekkaan sinne laitumen puolelle ensinkään. Se on ollut kans tosi näppärä ja nopeuttaa. No nyt kun tuo raktori ja nosturi tuli vuoden vaihteessa, niin nyt ollaan kohta elokuussa, niin raktorissa napsahti just vähän reilu 500 tuntia ja olisiko nosturiin tullut se 100 tuntia mennyt samoja aikoja rikki. Niin edelliseen kuormaameen verrattuna, niin onhan se huomattavasti nyt nopeampi on tämä kuormaaja kuin entinen ja tehokkaampi on kanssa. Että hyvä puoli, kun se on suunniteltu sille traktorin vakiopaineelle kuormaa, että se toimii. Antaa niin sanotusti täydet nostovoimat sitten ja raktori omilla paineilla, ettei tarvi ruveta kikkailemaan niiden kanssa sitten. Joo, no puomivalot on kyllä ollut tosi hyvä lisää, että ne edellisessäkin niitä oli, mutta ne aina karisi sieltä sitten pois. Että nämä on tosi hyvin suojattu, että vielä tässä vaiheessa ei ole ollut mitään ongelmia noiden puomivalojen suhteen, että ne on ollut tosi hyvä. Tämä nyt on hyvä, hyvin siinä on letkut jemmassa niin sanotusti, että nyt tuossa kun on jatkeessakin on letkut piilossa, niin ne ei ole tavallaan siinä näkökentässä nyt ensinkään, eikä sitten ovat suojassa kolhuilta sitten kanssa siellä, että se on hyvä ja oli yksi ratkaisevia tekijä siihen, että KESLAn kuormaa hankittiin, että siinä on tämä jatkeen letkut sitten siellä puomi sisällä. Ja sähkötyksistä niin on nyt ihan ok, hyvät töpselit, että silloin kun kuormaamme irrottaa, että ne on näppärää ottaa auki ja pois. Ja sitten tietysti tässä kuormaajassa, kun on tuo hydrauliikkalohko on sitten tuolla nostopuomin tyveissä, niin se ei ole sitten tuossa edellisessä kuormaajassa, oli sitten tuossa takaikkunan alla, niin se pikkusen enemmän peitti sit siitä sitä näkökenttää. Että tuo nyt on ollut hyväksi havaittu paikka, tuo nostopuomin tyvi tuolla ylhäällä niin sanotusti, niin se antaa näkyvyyttä. Ja sitten huollot muutenkin ollaan tehty tuossa paikallisella Valtralla hyvin pitkälti sitten, jos ei jotain KESLAn spesiaalihommaa, niin sitten on KESLAn miehet tullut käymään. Tämä nyt on ihan mukavaa rasvata tämä kuormaaja, kun sen saa hyvin tuohon raktorin taakse laitettua lappeille silleen, että pääsee rasvaamaan joka paikan. Ja sitten kun siinä on se automaattirasvari, ettei tarvitse kuin rasva rässillä pumpata siihen rasvariin, niin sitten menee tuohon nostopuomiin ja tuonne sylintereille, niin menee nuo rasvaletkut sinne valmiiksi, niin ei tarvitse käydä kiipeilemään tuonne nosturin päälle, niin on se aika paljon mukavampi. On joo, se on työturvallisuustekijänä hirmu hyvä, että sen saa tuosta maan kamarasta hoidettua rasvauksen käytännössä kokonaan, että ei tarvitse kiipeillä eikä tikapuita viritellä. Ja käyttöjärjestelmä tietysti nykyaikaisempaan suuntaan tietysti koko ajan mennään siinä, että se sitä kautta helpottuu sitten kuormaamme säätö ja käyttö. Näytössä se näkyy paremmin tuo uusi näyttö kelillä kuin kelillä. Ja sitten se on saatu hyvin tuohon kopiin päätypilariin sillä tavalla se näyttö kiinni, että ei ole ikkunaa edes, että näkee sen kouran paremmin sieltä. Joo, helppohan tuossa nyt se valikko on, kosketusnäyttövalikko, niin sillä pystyy liikkumaan siellä valikossa ja ymmärtää kohtuu hyvin, että mitä sillä milläkin sitten tapahtuu. Että. No kärkiohjauksella tiettyihin hommiin se luopi
tarkkuutta ja tavallaan jouhevuutta siihen, mutta sitten tässä tietysti jossain vaiheessa ruvetaan ihan kellottamaan, että kummi se menee nyt sitten niin kuin oikeasti se työtehtävän oppeemmin sillä kärkiohjauksella vai sitten itse perinteisellä ohjausjärjestelmällä. Ja tässä ainakin tässä paaliajossa niin tuo kärkiohjaus on hirmu hyvä, kun tuohon lavetin perälle kun noita laittaa, niin ei tarvitse kun toisella vivulla pitää vähän ilmasta paalia ja toisella vivulla työntää se sinne paalin perälle, niin jos saa itse se ohjelma se sinne työntää sen kooran oikealla tavalla, niin ei tule paalin pohjiin reikiä, kun se ei riistä tuota lavetin pohjaa, niin saapi ehjänä hyvin laiteltu ne paalit sinne. Tosi monikäyttöinenhän tällainen metsäkuorma ja on täällä niin kuin maatalouskäytössä, että en tiedä tarvitse sille ruotoja keksimään uusi nimi, että se ei ole metsäkuormaaja, vaan se on joku muu, mikä liekkää sitten kuormaaja.